No niin, terve meikäläisen, nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Mulla tämä aihe on Nami koru kaulassa. Nyt mä näen ne. Joo. Nami koru kaulassa. Kyllä. Joo. Täällä vaan mennään. Kova vauhtia töihin. Ja tossa on erilleen maitopurkki. Ei jaksanut vielä roskikseen. Ihan näin sitten. Jättä luota. Hän on aika tyhämä, joka on heittänyt roskia luotoon. Hän on luonnon pilaaja. Miksi ihmiset tekee tollaista? No, ei. Ei jaksa välittää. Ei jaksa välittää. Jos ihmiset ei tolla, niin se on sen oma ongelma. Mitäs kello? No, vähän yli puoli kahdeksan jo. Eli 7:37. Jotain noin tollasti. Joo.
mutta joo, tää video taitaa olla nyt tasaisen moro.